Nyt kun tulen sisään, siellä minä tulen. Tässä sitten nukutaan. Ja tuolla jos kaveri tai lapsi tuolla voi nukkua myös 2 sänkyä siellä. Ja 2 sänkyä täällä. Täällä on vessa. Ja tuolla on oma sauna. Niin ihan siisti. Kaukana vähän. Katsopa kuinka paljon mukkia täällä. Tässä paljon mukki. Keltainen, punainen. Tuolla on vielä keltainen, punainen ja iso. Tuollakin ja tuolla takana myös. Tosi kaunis. Minä on mukki yksin täällä. Katso. No niin. Tämä on alhaalla. Siellä voi lapsi nukkua. Siellä on 2 sänkyä. Tuon tänne ensi talvi. Siinä on kans täällä. Tuolla on